Onpa pilvi. Joo, mustaa pilveä. Joo. Se on hieno näköinen se majakka siinä, kun se on valkoinen ja sitten musta. Joo, musta tausta, niin se on toki jo. Ei toka vika. Okei. Paukahtaako pilvi vielä? No sitä mä katson. Jyrähtelin joku tuolla. Mä saatana uskosta. Niin, lisäksi. Kato, kun näyttää logiikin valkoiselle tuolla. Punaiselle 71. Hienon näköinen ilmiö. Sitten siinä on tämmöinen kerros vielä näksä niinku. Joo. Punainen sitten vasemmalta, sininen oikealta ja irtikomennolla yhtä aikaa liikkeelle. Selvä. Ottakaa remmit sitten ja tulkaa tuohon mönkijän viereen, että koirat tulee tuosta aika liki. Kun on mennyt ohi, niin sitten voitte Heikin mukana siirtyä tuonne ruohikon reunalle. Joo. Toimisto. Toisessa kuulen. Lähtö 38, punainen 72, 71, 73, sininen 78, 79, 70. Lähtö 38, punaiselle 72, 71, 73, 72 ja siniselle 78, 79, 70, yhteensä 227. Hyvä, voitte siirtyä. Niin. Laki on, eikö Iippa on. Teko on jo nimitys. Iippa, rauhassa. Kiitos. Ottakaa minä hetki. Joo. Ihan rauhassa. Okei. Otetaan sitten siihen viimalle. Lenkselit irti. Et lähde. Ottakaa remmit ja tulkaa. Aatu, ota tässä vaan. Ja anna meni päijyn. Ei se pidä tehdä mitäkin. Hyvä, voitte siirtyä tuonne ruohikon reunalle. Olkaa sinä Heikin tasalla. Siitä. Jaa, siellä on sanomista. Jäykki poikki. Hyvä, Iippa. Hienosti meni. Tunsippa Hyvä, tuonne. tule. Iippa. Hyvä, tänne. Hyvä poika. Hienosti. Hyvä poika. Hienosti meni. Hyvä poika. Hienosti.